päivää, se on nauhoituspäivää, ruissiviikko. Nyt Andrei Koivumäen kanssa jaksopurkki ja sit me vietetään kuukauden loma Kevinin kanssa. Ai että. Kevin, onks sun pakko syödä mun tietokoneen päällä? Oikeesti unohtaa eka oman koneen himaan, kun lähtee töihin. Ja sit syö välipalaa muiden tietokoneiden näppäimistöille. Mä syön välipalaa näppäimistölle. Niin. No niin, täällä on jakso nauhoitettu ja Andreikin päästetään pikkuhiljaa kotiin, mut... Andrei, sä haastoit just Jetro Jeti Roostedin haastoit. Andrei, sä haastoit Jetro Jeti Roostedin nyrkkeilymatsi. Millä fiiliksi? Siis tätä selvennyksiä te haastoitte. Okay. Ja mä sanoin, että jos 100 000 laikkia tulee ja jokainen heittää 100 000 ihmistä 10 euroa, me saadaan potti miltsi. Ei oo paha. Ei oo mikään mahdottomuus. Nyt tehdään se. Kyllähän te voitte sijoittaa tähän kaikki. Noniin. Ja jakson nauhoitukset on ohi täältä kesältä. Ja meillä alkaa nyt 3 viikon sijoituskästiloma. Sijoituskästiloma. Joo, ja päästään vähän chillaamaan ja tämmöstä, niin sit me nähdään. Niin. Te pääsitte mun matkaan ruisrokkiin. Tulikin vielä äkkilähtö stadiin, kun me oltiin huomenna menossa tapaa Andreas Tolosta ja nyt Andreas soitti, että on just päättynyt jotkut videokuvaukset, en ole varma mitä videoa ollut kuvaamassa, mutta olisi Helsingissä ja me lähdetäänkin nyt moikkaan nopea Andreasin ja Danielon kanssa. Ja... No niin. Päästiin Santa Fehen vihdoin ja... Teillä on aika erikoiset kuteet päällä, niin mitä jätkät oikein käynyt tekee? Saatteko te kertoa tätä muuten? Saadaan, ei ole salaisuus. No, haluaisin sanoa, että tultiin muotiviikolta, mutta oikeasti oltiin kuvaamassa Poliisia ja Rosvoa. Ruutu tulee sarja jossain kohtaa, niin oltiin poliiseina. Niin, meidät sijoittiin Jesarilla toisimme kiinni ja piti eka päästä siitä eroon ja sit saa Rosvoa. Ja Rosvokraista reliikin. Se päätyi mulle, kun en kerro miten peli päättyi. Joo. Oli kuule, oli veneen jahtia ja... Oli jahtia. Jahtia. Mut mistä saatte sen veneen? No, oliko se joku extempore juttu? Siis se oli siis ihan sairas keissi. Mä olin ihan lyötyä. Noi mimmit oli hommannut 500 000 ostanut itselle. Me ollaan lähdössä ruissiin. Kohti Turkuun. Huomenna alkaa. Noniin. Terve. Vittu. Hyvä sää ja tällä. Ai niin, mä kirjoilin heti. Sano moi. Eka sana. Mä en ollut yhtäkään yötä. Saavuttiin just Lämsälle. Täällä vietetään ruissiviikolla. Jätkät, ootteko te valmiit maistaa nyt sitä Prime? Turpa kiinni, mä tuun nyt. Tropical Punch ja sitruuna lime. Nyt lähtee testiin. Älä jää yksin. Missä on vähän masento. Mikä maiskutus? Aika hyvä. Oikeesti. Miksi kaikki dissaa tätä? Mun mielestä on... Mehutiivisteen makun. Joo. Testataas nyt sitten tätäkin. Haista. Siis pakko kyllä sanoa, että ihan hirveä p***ska. Tää on ihan hirveä. Mikä tää on? En mä tiedä maistuuks tää oikein miltä. Ne enää hyviä. Joo, tää niinku ihan farssi. Eikä ottanut näköjään hämiksenkään masentuneisuuteen. Prime vie nuorilta rahat. Ruissiaamu, perjantai. Ootan innolla päivää. Sit mennään. Mun mielestä ruisrokkiin kannattaa aina lähteä selvän, et saa parhaiten kiinni siitä niinku lomakokemuksesta ja pysyy muistissa kaikki. Joo, mäkin oon ihan selvinnyt päin. Jep, älä näytä. Kiitos. Sun laitat tonne takapenkillekin sit. Sit mennään, let's go. Noni, Daniel jätti tuli morjattamaan meitä. Jätti raikkuun, meikä jätä raikkuun. Mitä te teette täällä ruississa? Teillä on duuni. Ei pelkää vapaa-aika. Ne on vähän duunia ja vähän hauskanpitoa, mutta se voi aina yhdistää. Kyllä. Mut hei, täysin niinku ilman alkoholia.
Ettekö tekin ole niinku sijoituskäskinä tai ihan alkoa? Totta kai. Sun pitää pudottaa tästä pakkarista. Joo, meillä on siis sellainen haaste, että ilman alkoholia, kun sä nyt täällä varmaan sama. Jää, joo, sitten nyt paremmin tässä mukaan. Kuulostaa hyvältä. Joo, no niin. Se Daniel lopettaa tätä kuvaa vlogeja. Tää on ihan pakko kuvaa vlogeja. Meitä alkaa kuva vasta yli 2 promillea, mutta musta tuntuu, että kyllä suorittaa se. Mä en tiedä, onks kaverit täällä pystyä. Hei, tää on ihan täysin alkoholiton tää ruissi. Alkoholiton ruissi. Ei ole yhtään alkoholia. Day 2. Day 2. Kaikki tuolta, tonne! Menee kuule koko tää! Selvitty. Viimeiseen aamuun. Ruisrock hiljentyy. Se on hyvä lopettaa. Ei Friends and Burgersia, vaan Friends and Burgersia. Tota ei julkaista. Noni, Ruisrock hiljenee ja Turku hiljenee. Nähdään taas ensi vuonna.